Ensi kerran kiittää tässä, moi! Ensi kerran kiittää täällä taas! Tänään puhutaan elokuvasta nimeltään The Favourite ja minkälainen pöhinä maailmalla on tästä leffasta. Se tulee Suomen ensi iltaan 8. helmikuuta. Täällä on tällä hetkellä 10 Oscar-ehdokkuutta ja 5 Golden Globe-ehdokkuutta. Mutta tässä ei ole kaikki. Yhteensä 244 erilaista ehdokkuutta erilaisista palkinnoista ja tähän mennessä se on voittanut noin 104 palkintoa. Kelatkaa ne tyyppejä, kun ne on siellä ollut. Puhelin soi. Halo? Moi. Moi. Saitte taas ehdokkuuksia. Ai jaa, meillä on jo 244 ehdokkuutta. Elokuva kertoo 1700-luvulla hallinneesta prinsessa Annesta ja hänen kolmiodraamastaan kahden tällaisen naisserkuksen kesken. Ja serkukset ei ole serkuksia hänen kanssaan, vaan serkuksia keskenään. You're so beautiful. Stop it, you mock me. If I were a man, I would ravish you. You have become close to Abigail. She is a viper. You're jealous. You must send Abigail away. Pääosassa tässä leffassa on Emma Stone. Hän on Oscar-voittaja. Tiedetään Amazing Spider-Man-leffoista ja tietysti La La Landista. Sitten Rachel Weisz. Rachel Weisz. Mä en osaa sanoa hänen nimensä, mutta hän näyttää tältä. Tunnistatte varmaan. Hän on tehnyt tosi paljon indie-leffoja viime aikoina, The Lobster ja Tottelemattomuus. Tässä on mukana Olivia Colman. Tässä leffassa piti olla ekana mukana Titanicin Kate Winslet, mutta hän sitten ajatteli, että not for me, joten harmittaako nyt Kate Winslet? Tämän leffan on ohjannut sellainen jäbä kuin Yorgos Lanthimos. Yorgos Lanthimos. Hän osaa lausua tämän nimen. Hän on kreikkalainen ohjaamies, joka tunnetaan sellaisista leffoista kuin Lobster ja Killing the Sacred Deer. Ja nämä on kriitikon ylistämiä leffoja. Hän on tosi syöpä. Yorgos. Yorgos on tosi paljon kulma tähän leffaan inspiroitunut semmoisista vanhoista mustavalkoisista leffoista, missä on tosi paljon semmoista puherytmitystä. Semmoista niinku bänteriä ihmisten kesken. Se on nopeeta ja siinä on semmoinen rätätätätätä rytmitys. Did you just look at me? Did you? Look at me! Look at me! How dare you! Close your eyes! Näin kertoi Rachel Weisz. Rachel. Sanoinko mä äsken Rachel? Hänen nimensä on Rachel Weisz. Voin todellakin mennä katsomaan tämän elokuvan, koska mä odotan tätä ihan sikana. Tässä on pari syytä. Kolme naista. Kolmiodraama kiinnostaa aina. Tässä on ihan mieletön puvustus. Tän on puvustanut sama nainen, joka on tehnyt Maija Poppasen Paluun. Eli hyvin pukuloisteikas elokuva tulee. Tässä on salee kissatappeluita. Ei kirjaimellisiä kissatappeluita, koska se olisi ihan hirveetä, jos olisi kissoja. Sitten ne on miau, miau, miau. Se on varmaan laitontakin. En tiedä, on nyt 20 kissalle saanut tappelen. No, se on todellakin tappelen. Bring it on, bitch! Traileri näyttää hyvälle. Roolitus tuntuu olevan aika bueno. Ja tarina on tosi mielenkiintoinen. Eikä kuulemma ihan tuulesta temmattu. Tämmöisiä kaikkia kirjoituksia on tästä ajasta, niin täällä on ollut kaksi muikkelia, jotka on hengailut prinsessa Annen kanssa. Onks tää kauhean todenmukainen? Sitä mä en tiedä. Odotatko sä tätä leffaa paljon? Mitä kommentteja sulla? Ootko sä nähnyt tän leffan jo? Ja me nähdään taas ensi kerralla. Ensi kerralla sanoo moi moi!